kaksoistallennus onnistuu oikein. Onko tällä muuttaa tätä? No ei, mutta tuossa eessä tuo vilikuttava rellu, niin Simon tulee niinku hehtaarikaupalla niitä aurinkovoimaloita, niitä aurinkokennoja painetaan sinne suolen hullun lailla, niin ne on semmoinen pari vuotta kulkeneet tuossa. Niillä tuntuu niin sama aikataulu olevaa, että aamulla tulee tuosta Nesteeltä aina niinku rampista niin suurin piirtein päälle ajavat näin, ja sitten samaan aikaan pois ja ohi niiden pitää päästä. Oli mikä tilanne tahansa, niin vaikka kuinka loppuu ohituskaisteen ja seuraavasta rampista kääntyy, niin ohi pitää mennä. Ja nyt kun paistoi aurinko just näin päin, niin paistoi sinne auton sisään hyvin valo, niin ne on melko paksukallasta sakkia. No, ne on jotakin ulkomaalaista Etelä-Euroopasta, missä ne on, niin ei ole turvavyötkää kiinni. Mutta niillä näkyy nyt sitten kuitenkin huomiovaatteet olevat, että ei ole vissiin muita vaatteita annettu. Ja samoin se tuulimyllyhomma, niin ne tulee jostain todella kaukaa. Aika usein ne on Haaparannan puolella yötä. Ne ajaa Etelä-Euroopassa rekisteröidyillä autoilla täällä niin kuin monta vuotta putkeen. Kun sehän puolen vuoden jälkeen ja sehän pitää ruveta jo rekisteröimään Suomen kilpiin. Ja tosiaan se ajokäytös on ihan järkyttävää. Se koulun kohdalla on 40, niin sitä taulusta niin on parhaimmat nähnyt 76. Et sehän on jo vankeutta annetaan siitä semmosesta, että ylinopeudesta. Ainakin Maijan kyytiin pääsee ihan varmasti. Ja jos me ne nyt tulis valmiiksi lopulta ne jutut siellä. Sitten perjantaina mun pitäisi sitten käydä vierailulla siellä jossa aurinkovoimalassa, niin se on sillä Malinin kankaalla. Se on joku turvesuo. Kun tuli se päätös, että ne on vaarallista se turve polttaa, niin että tulee nyt niitä aurinkovoimaloita niihin pilvin pimmein. No niin, nyt mennään tämmöstä hienosta X6 BMWstä ohi. Ja toinen auto oli tossa niin Dacia. Mikä Logan sai tarttua tonne perään kiinni. Miten se tuolleen muuten ajaa? Niin, en tiedä. Oulun yliopistossa on voinut joskus opiskella tätä käyttäytymisjuttuja, niin ja siinä on just ollut pääaiheena se liikenne. Ja tässä, niin tässä liikenteen jutussa kyllä riittäisi useammallekin tutkittavaa. Tää on niinku ihmeellisiä, kummallisia juttuja. Tässä on ollut todella sumuisia aamuja, että muutama tolopan väli näkyy näistä valloista, että nämä on aika tiheessä, niin ei yhdelläkään takaa sumuvalloa päälle. Sitten tässä on vielä se, että kun se on 120, niin osa ajaa 130. Sitten siellä on niitä jotakin eläkeläisiä seassa, ne ajaa 70, että vaikka on tämmönen keli, niin ne tulee niin yllättäen sieltä vastaus ei tarkkana seuraa, niin saatiin sitten semmosessa sumussa. Siihen kun jollakin painavalla sähköautolla lässäyttää perään, niin enää papalla henki lähtee, se on ihan varma. Se Teslat ja Hyundait, niin ne painaa jo niin paljon, että ne painavempia kuin tommoset tyhjät pakettiautot. Niin siinä on kyllä semmonen iskuvoima. Kun se on 125 vauhtia ja auto painaa 2,5 tonnia, niin paljonko on energiaa? E on M. Mikä se oli? E on M kertaa C toiseen. Siitähän se tulisi. Sillähän ei oo sillä
nopeuserolla merkitystä, vaan sillä perään ajavan sillä energialla, kun se tulee siihen, niin se on semmonen lässäys, että se neste erottuu kiinteästä aineesta. Niitä on netissä niitä videoita, kun se juna lasauttaa johonkin, niin siinä on niin hirveä se liikeenergia, että sen autostahan lentää polttoaineetkin tankista ulos, niin se on kyllä semmonen lähtö. Eihän ne ihmiset niitä mieti, ne ajaa ja törröttää ja sitten siellä on niitä naisia aamulla, kun sen saavuttaa, niin se rupeaa kiihyttään, kun se rinnalle tulee, kun ei ne mittaria edes kato. Aivan tunteella vetävät siellä tiellä ja räpläävät puhelinta ja semmoista. Onkohan tuo kauppa vielä auki, kun mun piti 2 minuuttia, vaan se on mennyt kiinni. Oi.